22-vuotias, oppimaan innokas, mies lapsi nimeltään Kaapo. Kaapo, Kaapo on Kaapo. Hei vaan! Kaapo viettää lomaa. Hitto, että niin kestää kauan. Pidä kiirettä, äiti. Lähdetään täältä ennen kuin Kaapo ehtii huomata. Oh. Mihin olet menossa? Easy. Äiti ja minä olemme menossa lomalle, Kaapo. Voi, minäkin tahtoisin tulla mukaan, Easy. Oh, Kaapo. Anna niiden olla. Ne on viettämässä vuosipäivänsä. Olet helkutin oikeassa, Rosa. Anteeksi vain, Kaapo, mutta et voi tulla mukaan. Minne te menette, Easy? Olemme menossa rannalle. Ei. Kaapo ei halunnut jäädä kotiin Roosan kanssa äidin ja isän ollessa lomanvietossa. Ottakaa minut mukaan! Ei. Ottakaa mukaan! Tai muuten! Tai muuten mitä? Ottakaa minut mukaan, tai muuten jätän kaikki vesihanat päälle, jotka tulvii koko talon. Easy. No voi nyt. Hyvä on. Jeehuu! Niinpä Kaapo pääsi lähtemään äidin ja isän kanssa rannalle. Äiti ja isä viettivät rentouttavaa päivää rannalla. Sillä välin Kaapo oli käyttämässä mielikuvitustaan. Olen Kapsila! Kapsila tuhoaa koko kaupungin! Raa, murskaus, boom! Hei, mitä sä teet, kusipää? Kohta tulee saatana turpaan! Hyvä on, menen auttamaan. Rentoudu. Kaapo ei tarvitse apuasi. Ei kun menen auttamaan toista kaveria antamaan Kaapolle turpaan. Perkele kyllä tässä. Paska. Älä pelleile kanssani! Aijaa, miksi muka ei? Katsos tätä! Ah, mun silmä! Jumalauta! Sanoinhan, ettei kanssani pidä pelleillä. Jee! Myöhemmin illalla äiti ja isä olivat romanttisella illallisella. Sillä välin Kaapo oli löytänyt jotain erikoista hotellihuoneestaan avaamalla mystisen taikaoven. Wow! Nämä mehupullot ovat pieniä! Luulenpa, että voisi juoda nämä ihan kaikki! Tämä maistuu väkevältä, mutta hyvältä! Äiti, Doris, viimeiset 25 vuotta eivät ole täydellisiä, tiedän sen. Itse asiassa monet niistä ovat olleet täyttää vitun painajaista. Mutta ei ole ketään, jonka kanssa vietää yhdessä. Rakastan sinua. Oh, rakastan sinua myös, Isi. Minulla on tämä sinulle, äiti. 25 kunniaksi. Hei, tarjoilija! Annas yksi niistä ruskean värisestä jaamista. Tääkkönä! Annas kaksi! On Kaapo! Kuka se siinä on? Jeesus Kristus, Kaapo! Olet humalassa! Painu nukkumaan. Painu helvetiisi! Voin paljon paremmin! Sinä se uusi sormus, äiti! Yhtää huimaavalt! Voi vittu, Kaapo! Hei! Kusipää! Sä satutit mun silmää! Jotenka, nyt tuun satuttaan sun takaraivoa. Ihan totta, mä otan sua. Tänne näin. Vai niin? Nyt juhlitaan! Wow, ei nyt hulluksi tarvitse tulla, Kaapo. Laita se veitsi pois. Minä olen lomalla, Isi. Voi tehdä mitä ikinä huvittaa. Ota pois koppi. Hyö! Wow! Toinen silmäni! Herra Jumala! Lyön vetoa, että se sattui. Jee! Yeah! Mies lapsi nimeltään Kaapo, Kaapo, Kaapo on Kaapo. Hei vaan!